Monille varmasti ihan tosi tuttu juttu, että on rasvanen rasvaklimppitukka ja pitäisi lähteä johonkin ihmisten ilmoille, mutta en kerkeä pestä. Mulla on teille helppo ratkaisu. Luonkosin ihana Refresh kuivasamppoo. Pelkästään 100% luonnollisista raaka-aineista, sisältää muun muassa koivunkuorijauhetta. Tää on helppo käyttää, voi pistää suoraan tosta kämmenen kautta hiuksiin tai sitten käyttää sivellintä avuksi. Tai niin kuin mä esimerkiksi osaan jo tosi hyvin käyttää tätä purkkia, niin voi laittaa sitten suoraan myöskin tästä purkista tällä tavoin. Eli jakaukselta pistetään tänne päänahkaan. Tämä kotimainen savi myöskin imee ihanasti tätä rasvasuutta täältä hiuspohjasta ja hoitaa myös sitä hiuspohjaa samalla. Käydään koko pää läpi tämän kuivasamppoon avulla. Tupsutellaan mihin tarvii. Sen jälkeen otetaan harja ja harjataan ylimääräiset pois. Tämä on tosi helppo ja nopea tapa freesata hiukset ja tämä antaa ihanan pidon myöskin hiuksiin.